Moi! Mä oon Heidi Yläjäski, alue- ja kuntavaaliehdokas. Tässä mä oon tässä meidän lähikoulun edustalla. Kotkassakin perusopetusta on vahvistettava siten, että ihan jokaisella lapsella ja nuorella on yhdenvertaiset mahdollisuudet perustietoihin ja taitoihin. Peruskoulujen ryhmäkoko tulisi olla nykyistä pienempi. Ja ryhmissä tulisi olla riittävä määrä opettajia, erityisopettajia ja koulunkäynnin avustajia. Olisi myös hyvä, että kouluissa olisi ilmainen aamupala. No niin, sitten lähdetään seuraavaa kuvauspaikkaa kohti. Onks muuten ihan hyvän värinen toi huulipuna? Joo. No niin, seuraavaksi Pustaan kadulle. Tähän kaupungintalolle. Elikkä siinäkö se sitten se mun tuleva tavoitepaikka, NS-työpaikka tavallaan. Siellä niitä päätöksiä tehdään. Are you serious? Ja tosi kova into ja halu olisi itselläkin päästä sinne tekemään Kotkasta kaikille parempaa paikkaa asua ja elää. Kaikille, ei harvoille. Taide ja kulttuuri kuuluu kaikille ja se on toki tärkeää myös mulle. Tulin tänne Kotkan Kantasatamaan, missä on tää aivan upea Vellamo ja satama-areena ne tuolla taaempana siintää. Onpas muuten aivan ihana ilma, eiks okki? Niin, ja sehän on selvä, että tää taide ja kulttuuri vahvistaa ja ylläpitää ihmisten mielenterveyttä, hyvinvointia ja elämänlaatua. Kannattaa siis satsata siihen. Nyt mä oon täällä luonnon keskellä, tämmöisessä lähimetsässä. Alkaa ihanasti jo vihertää. On tärkeää myös muistaa, että nyt tarvitaan ilmastotoimia ja ympäristötekoja, jotta saadaan nauttia näistä ihanista paikoista jatkossakin. Tykkään kyllä tosi paljon kävellä täällä Kotkan ihanissa metsissä. What? Kyllä piristää mieltä kummasti. Kaikkien Suomen kuntien, eli myös Kotkan, tavoitteena on ehdottomasti olla ilmastopäästöjen nollaaminen vuoteen 2035 mennessä. Ja hiilinegatiivisuus sen jälkeen. Metsiä on hoidettava ekologisesti. Siis niitä on hoidettava ekologisesti kestävästi ja virkistysmahdollisuuksia edistäen. No niin, nyt mä oon täällä mun aivan ihanan työpaikan edustalla. Mähän on
sairaanhoitaja. Olen ollut alalla jo 25 vuotta. Eli kokemusta kyllä löytyy. Mulla on myös toi terveyden edistämisen ylempi ammattikorkeakoulututkinto. Mun mielestä olisi oikeudenmukaista, että pienituloiset ikäihmiset vapautettaisiin esimerkiksi noista terveyskeskusten asiakasmaksuista. Mä oon lähes koko urani ajan tehnyt töitä ikäihmisten parissa. Niin mulle se on ihan prioriteetti numero 1, että arvokas ikääntyminen kuuluu kaikille, ei harvoille. Hyvinvointialueiden on huolehdittava, että ikäihmiset pääsevät tarvitsemiensa palveluiden pariin oikea-aikaisesti. Lisäksi toi kotihoito on järjestettävä niin, että hoitajalla on aidosti aikaa kohdata ikäihminen. Sitten minusta voisi olla ihan hyvä myös, että pienituloisilla ikääntyneillä niin voisi olla ihan ilmaiset kuvaako tää? Joo. Tässä siis tämmönen pikkunen kierros mun rakkaassa kotikaupungissa. Bombastic side-eye. Kun muuten ihmettelee, että näyttää oudolta noin mun silmät, niin tuli pistettyä tommoset tekoripset ja liimasin ne sitten ja ne kyllä näyttää kauhealta, mutta liimaan niin tiukasti kiinni, että ei niitä saa pois. Joo. Mutta äänestysnumerot näkyy tuossa. Ottakaa talteen. Heippa!